Tervetuloa Sipon Salamoiden YouTube-kanavalle. Mikä on kyseessä? Tää on kalastushaaste. Tänään meillä on Iisak, minä eli Vili ja vieraileva tähti Alex mukana. Ja mä ja Alex ollaan tiimi. Me virvelöidään. Vilillä on onki, mato-onki. Vanha kunnon onki. Ja meillä on sellainen haaste, että me mitataan, että minä ja Alex ollaan yksi tiimi, koska yleensä onkimalla saa enemmän kalaa. Ja me mitataan kalan suuruudet tai niinku miten isot he ovat ja sit laitetaan yhteen ja voittaja voittaa. Mitataanko jotain muutakin tää? Ja siis Iisakille vissi on ihan hallussa tää kalastaminen. Sillä lähti toi vavan kärki lähti tonne veteen. Näytä! Meikä tässä ongella. Alex vaihtaa uistinta siihen. Minkä näköinen sulla on tällä hetkellä? Oho. Kultana. Nice. No niin, pienten vaikeuksien jälkeen niin saatiin tällainen uistin paikoille, et nähdään seuraavassa klipissä, kun mä saan kalan. Mulla on mentalitreeni tässä samalla. Mä vaan istun, odotan ja nostan kalaa ylös. Pidetään siima kireellä. No niin, vähän väliaikatietoa. Kilpailu on tiukkaa edelleen. Alex 0, Vili 0, Iisak kans 0. Alex vaihtanut, monta kertaa sä oot vaihtanut siimaa? 4 kertaa uistinta, anteeksi. Iisak on käynyt vaihtaa kerran. Siellä on Iisak jossain. Jatketaan pelejä. Eli jos kellekään ei tullut selveeksi, niin meillä on tämmönen formaatti, että noin kaksi Iisak ja Alex kalastaa kahdestaan ja mä kalastan yksin tällä ongella. Ja tonne nyt hakee vähän menestystä tuolta. Siellä on vähän pomppinut joku kala aina välillä. Laittakaa kommentteja ihmeessä, tässä kohtaa veikkaus, että kuka voittaa tän kesän. Siellä on tiukka peli, ollaan oltu joku puoli tuntia, ehkä vähän päälle jopa. Peli on 0-0-0. Mulla oli vähän koho kävi siis kokonaan veden alla, mutta tää 2 veijaria hämäs mua. Ja mä en siis nähnyt sitä, enää ilmoitti sitä. Tästä tulikin luontodokumentti. Löydettiin sorsa. Se on tällä hetkellä mun paras kaveri täällä kalassa. Siellä on mun vehi. Missä se nyt on? Siellä on, kato. Kattokaa. Kala! Ja Miguel! Se on siinä! Se on siinä! 1-0 pojat! Sieltä tulee häviät. Täällä me mentiin johtoon tänään. Kattokaa minkä huiman kokoinen ahven. Tää on siis abouttia rallaa. Veikatkaa minkä kokoinen. Missä meidän mittana? Laittakaa kommentteihin. On komea. On komea. Saisiko se aurinko? Se on siinä. Onko se 11,5? Lähelle 12 senttiä. Se on iso morkula. Kato, kun me vedetään se mamma sieltä, se on sellainen metrin jeddo tulee kohta. Siis tällaista tää on vissiin tää niinku tiimikalastaminen, että toinen päätti yhtäkkiä, että lähdetään tuolta polkuun pitkin taaksepäin. Niin. Ja sitten kävelee mun siiman päältä. Ja sit jatkaa vaan kävelyä ja sit se napsahtaa tietenkin poikki. Ja nyt ollaan tässä harmitellaan, että joo, Vililtä meni nyt siima poikki, että se ei pysty jatkamaan nyt. Ehkä me keksitään jotain tässä. Niin, tilannepäivitys. Tästä ei nyt oikein tuu mitään, niin me vaihdetaan paikkaa. Lähdetään uimaan. Käydään hakemaan mulle vähän uutta vapaa. Niin mitä tapahtui? Kerrottiin jo äsken videolla. Ai jaa, no joo. Mut ei käynyt hyvin niin sanotusti. Joo, ei, siis tää on tätä just mitä Vilikin sanoi, että aina käy näin, mut silti jotenkin päästään takas tähän samaan spottiin. Mut Aina ketuttaa, mut silti jatketaan. Eikö se oo Tokmannin kautta ja sit mennään jonnekin toiseen paikkaan, niin nähdään Tokmannissa vaikka. Mitä me tehdään? Nyt me mennään uimaan. Täällä on niin järkyttävän kuuma, niin käydään vähän virkistyä. Sitten käydään Tokmannin kautta
niin kuin äskenkin taidettiin sanoakin, Topmanin kautta ja sit uuteen kalastuspottiin. Come on! No niin, eli siis kuten näitte, niin käytiin nopealla pulahduksella. Isäkin kävi nopealla. Ja se on sit nähdään. oli todella vaikea. Eli nähdään Tokmannissa. Tiesittekö te, että Sipossa on 2 Tokmannia? Tässä ollaan Sipoon etelämmäisessä Tokmannissa, eli Söderkylän Tokmannissa. Sitten vielä nopea pitstoppi kotona. Käydään hakemaan vähän tarvikkeita tähän uuteen paikkaan ja te saatte sitten nähdä seuraavan kerran, kun me ollaan siellä. So, peace! Toinen spotti vaihdettiin sieltä ekasta. Nyt mennään metsän siimeen. Ei ku menoks! No niin, kuten näette, niin mehän ollaan jo paikan päällä. Nyt jos ei saa kalaa, niin meikäpoika hyppää järveen. Kuten näette, niin Vililläkin nyt virveli ja toivoo isompaa saalia ton Jörkäleen jälkeen. Eikä kasvateta vähän johtoa. Nyt on mitali! Se on siinä! Se on 2-1 Vili. Vili kiinni! Vili kiinni! Vili, haluatko selittää mitä tapahtuu? En mä oikein. Avaa kiinni. Se on just näin. No niin, Isak. Mites meni? No, tässä vähän innostuttiin ja meikäpoika heitti ton, mitä tää nyt onkaan, päällisen vavan tonne noin, Käteeni osoittamaan suuntaan. tonne noin ja Sinne joo. siinä puussa ja mitäs teet siellä kotona? Palataan kotisohville. Ongelmat jatkuu. Alex. Tilannepäivitys. Toi peruke hajos. Liian kova heitto. Uisti jäi pohjaan. Nyt on paha tilanne. Me ollaan tässä mietitty, että Alex siis piiskaa ihan huolella. Se heittää tonne 200 metrin päähän helposti sen viehettä. Niin, miksi sä käytät tätä voimaa kentällä? Siis sillähän olisi ihan törkeä niitti, kun se vetäisi. Niin ja muistakaa, että Sipon Salamonen sivulaji siis on sulkapallo. Joo, sivuopinnoita on sulkapalloa ja sulkapallon harrastus. Ja myös Aleksilla on tää sama sivuopinto tässä elämän ohella. Iisakille vaihto. No niin, mä yritän vähän uutta, että tässä on tällainen mikä tän nimikään on. Tää on kelluke, tällainen näyttää vähän sammakolta. Ja Complicationia lisää. Ja Iisak leveilee taas kalalla. Samalla kun mä kuvaan Aleksin formia tossa, niin Iisak nostelee täällä vaan. Jatkaa nostelua tässä. On! nyt on mörkö! Onko se sama? Sama. Sama kaveri. Se on sama oikeesti. Sama kaveri. Eikö Vili oikeesti? Kalakaveri. Ei Vili, kato. Se on ihan vittu sama. Sä näytit ihan Oliver Trailta. Takas tää Aleksin heitto. Tää on ihan törkeä. Mitä? Mä oonkin kala, niin nyt mä oonkin. Paitsi mun DM:ssä. Isak
Kelaa, että hauki on hauki. Niinku kelaa. Kelaa. Joo. Toi on vitun huono. Isä, kelaa, että banaanit on marjoja. Banaanit on marjoja. Niin kelaa. Toi on aika sairaan. Niinku... Se on siis oikeesti. Kelaa. Koko ajan. Niin. Se mietit. Tarkoitit tätä. Niin. Olisiko nyt tänään nyt kotiin? En mä tiedä, mut nyt on Iisakilla taas vapaan tuolla vedessä. No niin, tervetuloa seuraamaan päivän vikoja heittoja. Tässä heittää Iisak ja Alex nyt päivän viimeiset heitot. Iisak lähtee mallailemaan tuolta nyt. Okei, Iisak ensin. Yleisö on mukana. Ja sinne lähti. Voi vittu. Enää jäljellä. Alex, sun päivän viimeinen. Nyt kun pojat harmittelee tässä näitä virvelin menetyksiä, niin käydään läpi vähän tuloksia tässä. Eli Mr. Virvelit, eli Iisak ja Alex vei tän kilpailu tänään. Paljon. 3-1 tässä Joo. kellottaa nyt. Mut sitten jos katsoo nämä yksilölliset tulokset, niin mulla on 1 kala, 1 menetetty uistin. Iisakilla 1 kala, 2 menetettä uistinta ja 2 menetettyjä virveleitä. ja sitten toinen uistimista oli muuna. Ei Niin. se mitään. Ja mulla on 1 pikku ahven, ihan säällittävä ahven verrattuna näitten poikien haukiin, mut mä jäin nyt nuoleen näppejä täällä toisella mestalla, mistä nää sit nosteli ihan niinku lähes koko ajan kalaa. Mä jäin nuoleen näppejä, niin Hei! Play the outro!